No niin. Taas mennään. Vois itse asiassa ottaa vähän pidempää reittiä tässä sektorissa ihan. Aha. Tää on aika... niin täällä on jo 2 kilpeä täällä aluksella. Sitä kautta olisi hyvä saada... ottaa scrappia, että jos sais vahvempia aseet, koska... Koska se on tuskallista yrittää läpäistä niin noit monikilpisiä aluksi. Ai, taas on täytäis tuolta... Täältä kilvet. Yritetään. Oi, se onnistuu. Hyvä. Aha, okei. Okay. Joo. No, auto on kuitenkin. Tätä matkaa. Tuonne päin. No niin. Small shuttle appears in the local radar. Oh snap. Eli tää yrittää pakoon tää näin. Tässä voisi yrittää sellaista kikkaa, että jos ampuu Artemiksen sen moottoriin, niin silloin se ei pääse pakoon sua. Mutta... Kuinka ammus ensin tonne. Ja sitten Halberd-beamin heti, kun mahdollista, niin iskee moottoreihin. Ja sitten jos vielä lampaa osaa, niin... Tapahtuu asiat nopeammin. Takas kilpi. Okei. Ioni kanuna. Oh shit. Vei toisen kilve. Ioni kanuna on se paha, että se niin tota sammuttaa noita järjestelmiä hetkeksi aikaa. Ja nyt se sammutti taas kilvet hetkeksi aikaa tuo. Okei, nyt on ladattu. Hyvä. Yrittääks tää 3 paikkaan? Yes. Okei, nyt täytyy korjata happisäiliöt nopeasti ennen kuin happi tosta pääsee putoamaan paljon. No niin, se kävi hyvin. Alright, matka jatkuu. Nyt voisi olla kauppa jossain, se olisi vähän kalliimpia aseita vaikka myynnissä. En pistäisi pahakseni. Aha! You find an abandoned mining station on a nearby moon. Loistavaa. Loistavaa. Nyt varsinkin. Nyt olisi hyvin myytävää tavaraa ja... Mennään tuolta. Kautta. Missä kaikki kauppiat ovat? Mantis Scout. Nääkin on aika vahvoja. Tää Halberd Bean nyt pois päältä. Että mä tuhon ensin kilven, jonka jälkeen mä myös itseasiassa ammun kilpiin. Toivottavasti niin ne on sit niin hans kunnossa, että ei vastuuta pysty hyödyntämään. Noin. Hyvä, mun kilvet blokkas noin tiskun täysi. Niillä on sama säde itseasiassa kuin mulla. Mutta... mitä tapahtuu? Mitä ne ampu tonne? Ne ampu jotain mun alukseen, mutta mä en tiedä mitä se oli. Check it out! It was nothing, okei. Okay. Okei. Okay. Sitten kilpii vielä laakaus. Saa sulta sitten toisen kilven käyttöönsä ennen kuin tuo ehtii latautua, mutta ei se mitään. Yksi saa missä takia se. Ei. No joo, ihan sama. Alus tuhottu jo. Don't worry people. Everything is fine. 160 scrap, yes, kauppa. Please, myy aseita. Jotain hyvää.
Hail Traveler. Ei ne myy, hitto. Tos mä voisin ostaa nyt drone-kontrollin itselleni. Mitäs droneja mulla nyt on? Tuo kuulostaa hyvällä. Jos mä myyn ton. Ostan ton. Ostan noi. Korjaan loput. Noin. Mulla jää edelleen tonne laitettaviksi. Pari pykälää, jolla mä voin niin. No nyt mulla drone parts ei yhtään, jos niitä ostas vielä. Ton yhden. Joo. Tähän näyttää hyvälle. Sano, että pääseks käyttämään tätä vielä tässä osassa. Nää on ihan kätevinä drone. Dronet, että näitä ei. What? Oh shit! Voi helvetti! Nämä maantekstit ihan perseestä. Nää niin on tosi vahvoja taistelijoita. Ja... Ja. No, heiltä ne tonne noin, niin ne ehkä kärsii vähän vahinkoa tuolla. Okei, nyt ne hyökkää. Tää on paha juttu. Tää on paha juttu. Hyvin paha juttu. Okei, toinen on kuollut. Saatte mennä tonne. Mikä tonne? Jos menet vaan sinne kone. Ja te korjaatte ton. Sinä myös. Fix it. Come on guys, come on! Ei mennyt hyvin. Ihan suoraan sanottuna ei mennyt kovin hyvin. No joo, onneksi en menettänyt yhtään sotilasta, joten se oli. Kuka tää on? Aisha. Tää kuuluu aseisiin. Se kuuluu tonne. Mä ton ohjaaja ja sä lienet tuolla moottoreissa. Hop, mene nyt. Mutta näitten ovitsyteemien kanssa nyt on joskus vaikea haltaa. Ne on niin pienet, niin silti osuu vahingossa. Okei. Okay. Jätetään matka seuraavalle pysäkille. Ahaa. Pitäisikö mun auttaa siviilejä? Mikä ettei? Jes, ne oli onneksi. Okei. Droneet käyttöön, noin. Mutta on defense drone. No ihan sama. Parempi kuin mitä. Ja... Sitten jos mä hyökkään, niin... Eikö mä tarvitsen purslaser, että läpäsen noin kilvet. Tosiaan niin toi drone kiertää mun alusta ja se ampuu niin ohjukset, joita toi mahdollisesti lähettää. Mä en tosin ole varma, onko tullut yhtään ohjusta. Mä en tunne nää taseet kovin tarkkaan vielä ulkona. Okei. Se ei ollut ohjus. Sekään ei ole ohjus. Okei, burst laser. Tonne. Ja toi jo. Toi pieni. Palikka tossa oikea, saattais olla ohjus. Se on pommi, fuck! Hyvä. Sitten pidetään vaan kilvet poissa, niin se pitäis olla sillä hyvä. Mutta mä en
en tarvitse kyllä tällaista dronea. Mä haluaisin mieluummin hyökkäämään drone. First laser. Toi oli tosiaan toi ionipommi toi yksi. Elikkä se niin lamaannuttaa nyt laitteet. Mutta... No niin, contact the civilian ship. Ne haluu lähettää ne, joku haluu tuottaa mut tänne alukseen mukaan. Welcome aboard. Aasted. Selvä. Jump. En historian enää takaisin. Mykö? Taisin myydä kyllä. Kysyä tossa on sen dronen käyttöä, mutta... Tuo mitään. Vittu, niin no... Enpä mä tuo mitään tarve. Mutta niin... Pystyisinkö vahvistaa jotain? Ei ihan ensä tota nostettu. Musta jos siinä nostaa ovien tasoa, koska nämä nykyiset ovet ei pidättele tunkeilijoita yhtään, mutta niitä alkaa tulla jatkus enemmän ja enemmän. No antaa sen toistaiseksi vielä olla. Katsotaan myöhemmin lisää. Next sector! Eli on siellä joka yksi vaihtoehto, eli engine sektorille menkäämme.